Juutta, terve taas. Kaikki katsojat. Mä oon Hainuun Reaper. Me pelataan. Eikä pelata. No! No, we're not playing, you stupid. Sad face. You're dead. Okei, tuukka. No? I will go. Where? To mission. Ah, joo, hyvä. Mäkin tuun. Mutta tällä kertaa kaikki luutti on minun. Minun! Minulta niin paljon jo sitä. Viedy multa jo tarpeeksi. Ei, mä oon vienny mitään. Et mitään. No ei, se puhuu jo tuolla. Tuukka, lopeta menemään. Mä kuulen vaan. Heti kun mä tuun tänne. Wait, mä tarvitsen noi timantit pitää sammuttaa. Timantit pitää sammuttaa ja sit pitää mennä nukkumaan. Joo, hiljaa. Tuukka, mitä sä käytät? Tätä. Aseena. Ala. Et sä harampe. Okei, mä käytän tupla daggereita, koska mä haluan olla. Mä käytän tätä! Mä käytän tupla daggereita, koska Reaper on niin edgy. Sä oikeesti tarttit ne sun haulikkos. Joo. Ne tekee ihan kivasta damageekin. Joo, mut pääasiassa. Ja sit sä voit myöhemmin upgradeata ne jonkun skinin. Joko mariachiks tai sit itse plakueksi. Mariachiks mä just haluan. No, siis ne on eri jutut mun mielestä. Mitä ne tekee silloin? En mä tiedä, et kumpi tekee mitä. Mut se tarvitsee legendary paneeleja, et mä craftasin jo itsellen legendary paneelin. Nyt mä tarvitsen enää tavallisen. Ai, että sä voit edes craftata sen aseen. Ei, kun sä et voit craftata sen upgradeatun aseen. Upgradeatun aseen. Oliks toi nyt reilua? You dummy. Sä vaan tiputit mut. En mä sua tiputtanut. Mikä mut tiputti? Sinä itse. Ha! Hello. Mä blokkasin. Ei! Mitä? No niin, mä näen se. Mä oon Edgelord. Ja minä haastan sinut Edge-taisteluun. Olen edgimpi kuin sinä. Mhm. Auttaisitko? Hetki. Mä deletoin sun shipin oven. Wait, what? Mä nappasin sen sieltä. Mitä? Kyllä. Mä otin sun shipistä oven. Wait, miksi me tultiin tänne? No mä en tänne. Wait, mitä? Sä vaan teleporttasit tänne. Ei sä käytät sitä. Kuoppaa! Sä oot kuoppa. Mä näin tön. Au! Se tekeekin vähän enemmän damagea. Touch damage. Mä green revolveri on kahden käden ase. Niin. Teiksä sen? En.
ammun ihan normi aseella. Ihan normi aseella. Ai niin, täällä on taas secret. Liikaa normi aseita. Täällä on taas secret. Ei tää oo mikään secret. Tää on sun perses. Ei se ny mikään salainen. Joku ihme itemi, joka on 5000 arvoinen. Vaate. Ai niin joo. Edgy. Mä olis kannattanut mennä varmaan tuohon. Mä en oo koskaan käynyt tätä e-tottus. Mä en pystynyt blokkaa sitä. Mä en oo ikinä mennyt tätä kautta. Oho. No, mitä? Tosille, sinun pitää välttää sitä, ei pitää puukottaa sitä. Hei! Miksei se toi? Au! Ei toi ollu reilua. Aina kaikki saa jäätävä humalaisiin. Aha! Idiootti. Se pitää tehdä näin. Tuukka, sä unohdit kokonaan sen pressure plate. Ja nyt sä vaan keräilet jotain. Mitä muuta sä sait? En mitään. Ootko varma? Joo. Ootko varma, että oot tyhmä? Mä olisin oikeesti halunnut sinne toiseen paikkaan. Joo, minäkin. Mä tykkään tulessa niin paljon. Wait. Toi poltti. Mun on parempi syödä jotain. Jaa, salvetta. Kun näin oikein suostu lopettamaan. Au, miten mä tosta palaan? Ai niin joo. Miten mä sytyn tosta tulee? Tuukka, voiko sä selittää? En. No kun se on jo loppuna, se sytyttää, mut silti tulee. Mä oon taas yhdessä secretissä. Se teki sen taas! Täällä on lasersäteitä! Onnea. Ei ne aktivoitu ne lasersäteet. Äkkiä pois täältä. Mä menen secret paikkaan mieluummin. Moi. Siellä on lasersäteitä. Ja miten me päästään sinne? Mä kävin jo siellä. Miten me päästään sinne? Mä kävin siellä. Läppi vaan. Mä skippasin ton läpi. I am edgy. Aha. Edgeberg. Moi. Ai niin, tää on se kerta, kun sä vaan tapasit tämmösen. Ja sit sä silleen, oh my god, mä en oo nähnyt mitään. Apupu. I am edgelord. I challenge you to be edgier. No one is edgier. Sä unohdit pari ruukkua. Ei skorpioneja. Ei sinua. Burn. Wow, it's actually burned. Mitä sä teet? Mä vaan räjäytin sen ennen kuin sun vasara osuisi ja sä saat jyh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 y
Ai niin joo. Läpi vaan. What? Mitä? What the fuck are you do? Okay. Take my flame. I will throw it in your... That's okay.
Okei, parempi, että mäkin polta. Ja sitten mä olen edgy. Mite? En lautuukka, mulla on paljon aseita. Bossi. Mä syön jotain ekana. Cooked mushrooms. Tää ei oo hyvä idea! Mistä mä saan tää Elti Boostin? Mä kuulen piippauksen. I am edgy. Ai niin, nyt tämä ärsyttävä kohta. I am edgy. Mitä hittoa sä teet? Vieläkin ne siinä oli. Ne tekee touch damagea. No shit, ne tekee touch damagea. Onks sä tyhmä? Mä en tienny. Tää ei oo hyvä. Se söi mut. Niin mutki. Vai sä kuolit? Joo. Mä kuolin. Jos mä kuolen kerran, se ei anna sulle oikeutta kuolla. Mulla oli ihan jäätävän lovi HP:t, kun sä kuolit. Ihan sama on sun jäätävä HP:t. Hei! Se on siinä tokas vaiheessa taas. Onko? Mut sillä on melkein full HP:t. Niin mä tein siihen damagea. Au! Mulla ei mitään kauhean ranged juttuja. Käytä flamethroweri, siinä on tarpeeksi rangea. Ei ole, jos mä oon tähän seinässä. Mitä? Ai niin. Siinä mä just kuulinkaan. Mä kuulin sen. Bring it on. Oh no. Nyt on meidän mahdollisuus. Nyt ei oo meidän mahdollisuus. Ei, mä en halussu. No. Assault drive. Vai se teki vaan yhden. I am Edgelord. I challenge you. What the fuck are you doing? I am Edgelord and I am edgier than you. I am edgy. And I... My edge will... Ow! Well, I stay here. Sä kuolet. Oh, joo. Bandage. Sä ainakin kuolet. Are you sure about that? Hop. Mä vahingossa epäekuippasin mun itemiin. Kun sä painat setaa, niin se vaan laittaa sulle kädet. Ja niinku sen pitäisi olla joskus hyödyllis, kun sä vahingossa painat sitä. Okei. Okay. I am dead! No. Miksi aina minut? Ei laavan. Idiot. Mä eikö se hyvä vaan... I destroy you. Pixels. Lopeta laittamas niin. Miten sä voit skipata ton? Ei, et sä voi skipata sitä. Pitää ottaa se kiinni, idiootti.
Tuukka, sun pitää ottaa... Mä en koske noihin. Täällä ei ole mitään. On jo outpostilla. Ne menee uudestaan! I joined you again. Ei tuukka. No. What happens if you die enough? Sato? Use all your pixels. Mulla on nää 9000. What just happened? Lagataan. Mä sain Manimomun, ei ku siis Rewardbackin. Ja siitä tuli... Upgrade! Sä voit acceptata tää. Se on tämä. Onks sä ihan varma? En. Mä menen ekana myymään kamaa. Mä menen kyllä ekana skannaamaan juttuja. No siis mulla on... Temppelit, oota. Mulla on vähän bookmarkit. Mä ekana homma itselleni 2 Perfect Legendary Kit-itemiä. Jos mä voisin tehdä saman. Hankkia vähän enemmän Perfect Legendary Kit-itemeitä. Mitä ikinä sä just sanoitkään? Kuinka monta? Ei molempia mun shieldejä. 2. 49. Oh my god! Mä olisin ostaa mekin, mutta ehkä mä en osta. Mä löysin uuden pisteen, enkä löytänyt. Nyt mä myyn tän pupuhatun. Se on 50 arvone, vaikka se sanoi, aha se on 50 arvone. Mikä? Mun pupuhattu, jonka mä löysin sieltä. Ahaa. Ahuga. Tekenchi. Ani. Deletetään sniperi. Muistan se. Mä en nyt sinne läbiin. Wait for me. Wait for me. Tosta. Mä oon tulossa. Apex Lab. Onks meillä edes niitä protektoreita vielä? Ei. Ei näköjään. Ja mennään sen... nyt sinne labraan. Joo. Labraan. Ai niin, ja mullakin on toi. Hello. Tossa. Onks ylempänä jotain? Ai niin, me ollaan jo lootattu koko paikka, me voidaan vaan skannata. Koko paikka. Täällä on lisää. Mä unohdit nää steel crateit, nekin piti skannata. Pitikö? Joo. Ei pitänyt. Pitipää. Mä ainakin sain siitä. Koska sä ootkin sellanen kasvoton tyyppi. What? Sulla ei oo kasvoja. No joo, mitä väliä sillä on? Lampu pois. Mitä sä teit? Hyppäsin alas. Tuukka, tuolla oli yks semmonen. Siinä. Ei se edes antanut niin paljon. Toi anto paljon! Niin anto. Sitten löytäis varmaan jotain 1 tai 2. Hei, tuolla ylhäällä oli muuten yksi paikka, missä me ei käyty nytte.
Sitten vaihdetaan, ei kun siis lopetetaan, moi moi. Ei kun siis mun piti lopettaa.